Hei. Mulla on pyydetty ihan super paljon lähiaikoina sitä, että mä tekisin videon, missä mä näytän mun vanhoja kuvia itsestäni. Joten tässä on vähän valokuvia musta, kun mä oon pieni, joten let's do this. Voin sanoa, että sinänsä odota innolla tätä, koska mä en muista itse, mitä kuvia täällä on musta. Mut sille en, koska mä tiedän, mitä mä näyttänyt pienenä, niin kun mä näyttänyt vaan tältä. Joka kuvassa, joten... Mut eikä selvi kohtaa, miltä mä sit on näyttänyt todellisuudessa. Ja tosiaan se mä aloitetaan vaikka tällä. Mä olin siis aika pieni, kun mä synnyin. Tai siis sellainen tavallaan normaali kokoinen, mutta siis mun mielestä pieni, koska mun mielestä vaikka kaikki vauvat on kauhean pieniä. Ja siis niin kun... Kun mä katson kuvia itsestäni, niin kun mä olin pieni, ihan niin kuin vauva, niin mä hämmenyn vaan siitä, että miten joku on voinut olla noin pieni. Tai niin kuin, siis kun mä näytän ihan nukelta mun mielestä näistä jokaisessa kuvassa, niin mä olen ihan vauva. Siis se on niin hämmentävää. Tuo oli tosiaan vuonna 1995. Ja mun mielestä mä olen näyttänyt ihan pojalta pienenä, tai niin kuin ihan vauvana, koska esimerkiksi katsoo tuon varisteiskuvaa, niin kuin näytän pojalta. Ja mä näytän niin kuin tuossa kuvassa oikeasti, mä pelkäsin noita ihmisiä, jotka katsoivat mun ympärillä. Mä olisin ihan kauhusta kankeana silleen, että ketä te ootte ja mitä te haluatte musta. Mä näytän oikeesti just siltä, mä näytän joka kuvassa sellaset kauhean pelokkaalta, mä en tiedä miten pelokas mä oikeesti ollut pienenä. Ja siis mä tavallaan diggaan tästä kuvasta tosi paljon, mä tykkään niinku tästä, mutta mä näytän jotenkin niin apinautta. Mä en tiedä miten toi jotenkin noin alhaalta kuvattu, niin minne nää niinku silleen... Olen porsas. Ja mä tiedän, mä näytän jotenkin tosi pullukalta tossa, mä en tiedä onks mä oikeesti pullukka vai näyttääks se vaan sen takia, että toi kuvakulma on tollanen, mut niinku... Mikä mua on vaivannu. Ja siis mä en kestä näitä kuvia, siis tää on niinku kuvia, mistä mä sanon aina äitille, että mä näytän niin läskiltä, tai niinku niin pullukalta näin, siis niin kuin, en tiedä ooks mä muut vai näytäks mä vaan, mutta siis mun naama on ihan kuin pallo, siis mulla on ihan kauhean pyöreä naama. Okei, vauvoja pitää olla pyöreitä, mitä pyöreämpi ne on, sen ihanimpi ne on, koska niin vauvoja ei ole pakko olla pyöreitä, mutta siis mun mielestä jotenkin, mä en tiedä, mä vaan tykkään itsestäni pyöreänä vauvana, mutta sit muut vauvat, jotka pyöreitä on mamma söpöpi. Logiikka oli tässä niin kuin 5x5. Siis mä en kestä näistä kuvia musta ja äitistä, siis no mä oon ihan niin mä luulen, että nää jollain niin kameralla otettu ainakin näyttää siltä, se on yksi Pekka, siis mun mummon eksä, joka on ollut mulle tosi läheinen, Pekka kuoli joskus, paljonkaan siitä on ollut ehkä 3 tai 4 vuotta sitten, niin Pekka on ottanut nää kuvat ja mun mielestä nää on jotenkin niin ihania, koska mä en tiedä, mä en kestä, se on vaan niin ihania kuvia. Mun mielestä tässä kuvassa näytä siltä, kun mä olisin nähnyt just tossa äsken AV silleen. Ja yksi juttu, mihin mä kiinnittänyt huomioon, että jokaisessa kuvassa on, kun mä pieni, joko mulla on kuolaa jokaisessa kuvassa, tai sitten mulla on haava, jossa mulla on joko tässä haava, tai mulla on otsassa, tai sitten nenässä tässä jossain kohtaa haava. Ja mä tiedän, mä oon aina ollut kömpelö, ja se huomaa tosiaan näissä kuvissa, kun mulla on aina haava jossain. Tai sitten mä oon ollut kauhean kuolepetteri, koska mulla on niinku kuolaa joka paikassa. Wow, tietääksä mitä? Ensimmäinen kuva löytyy, missä mä hymyilen vähän. Yes, hienoa, hyvä Krista. Myös toi on tosi söpö kuva, mä oon sellainen, mä oon niin pieni, tos mä en kestä, mun mielestä toi on tosi söpö kuva. I found röllipeikko. Niin kun, mikä olet? Krista, mikä olet oikeesti? Miksi sä näytät tuolta? Mä oon varmaan just otettu ne pipo pois tuossa kuvassa, koska niin kun mä näytän just siltä. Ja toskin mun mielestä näytän jotenkin kauhean pelokkaan. Mä en tiedä, miksi mä näytän kuvassa oikeesti tuolla, niin kun mä olisin nähnyt AV. Siis tosi outoa. Olen ollut outo lapsi. Siis tääkin on yksi, mun mielestä yksi fun fact piennä. Mä istuin aina laatikossa myös piennä. Siis mä olin aina jossain lelulaatikossa. Tai siis ihan sama mikä laatikossa oli, niin mä istuin siellä ja leikin. Mä en niin kun voinut leikkiä lattialla, vaan mä istuin aina laatikossa ja leikin niin kun tosta voi nähdä. Ja myös tossa. Ja tossa mä näytän just sit, kun mä oisin oikeesti tehnyt jotain pahaa. Kun mä oisin just tehnyt jotain pahaa, sit mä oon jonnekin kiismaa sillä. En se ollut minä. Tässä kuvassa oli selkeästi joulu. Koska mä oon tip tap tip tap tipe tipe tip tap tip tip tap. Hyvä Krista. Erittäin persoonallinen laulu. Sanotaanko se noin? En tiedä. No niin, löytyy ensimmäinen kuva, missä mulla on haava jossain. Sieltä tuli joku, ei tullutkaan. Ja nyt me päästäänkin sitten tähän kuvaan, missä mä kerron, mulla on aina haava jossain. Siinä mulla on haava nenässä. Tai niinku, onks toi nenässä? Mulla on kuva-albumi tässä, mutta mä katon ite. Joo, se on niinku tossa kohtaa mulla on haava. Oikeesti noin vaatteet, mitkä mulla oli pienenä, niin kun sos. Okei, me elettiin 90-lukua, tosiaan me ei eletty 2010 lukua, vaan 95-6-7 lukua. Joten, mut siis mä vaan aina oikeastaan nauran, no, aina kun mä katson jotain vaukuja, niin mä nauran aina niille vaatteille, mitä mulla pääsi. Siis niinku ne on jotain niin järkyttäviä yleensä, niin kun... Voi ei. Tyyli on vähän muuttunut tälleen 21 vuodessa. Siis mä en kestä. Nakukuva. Mut siis mä en kestä toi niin söpö kuva. Toi siis niinku... Mä näytän niin sellaisen. Mä näytän niin jotenkin viattomat. Mä oon niin pieni ja viaton. Ja kaikki oli vielä tuolloin tosi hyvin. Tai niinku mä kaipaan nyt aikoja, kun on ollut kaikki hyvin joskus. Oikeesti mun suurin murha on ollut se, että mä en oo saanut jotain lelua kaupassa. Sit mä oon huutanut 2 tuntia siitä. Ja jos mulla nyt olisi noin pieni ongelmia, että mä en saa lelua kaupasta, niin voi että. Mä oon elämässä täydellistä. Okei, se on tietenkin silleen, että pienenhän saa ottaa tollaset asiat niinku tosi isoina, että se, että mä en saanut sitä lelua sieltä kaupasta on mulle nyt sama kuin että mulla olisi vaikka rahaa ostaa itselleni uutta kameraa tai jotain, että niinku, ne oli tosi isoja ongelmia, mutta silleen jos niinku vertailee nyt silleen, että jos mä niinku
nyt niin kuin mietin mun elämää ja silloin, niin olisi nyt silloin totta kai silti helpompaa. Vaikka mä en sanoisi tälle luokaupasta, niin silti mun elämä oli paljon helpompaa silloin, koska totta kai se on pienenä helpompaa kuin isompana, koska isompana elämä on ihan niin kuin jotain ihan muuta kuin mitä on odottanut tai toivonut. Tässä on selkeästi Kristan upea tanssinäytös mun vaarin kanssa. Niin kuin moves it on point. Jos joku sanoo, että mä oon ollut laiska pienenä tai mä en koskaan tehnyt töitä, niin perukaa sanan, kattokaa. Mä nikkaroin tossa jotain, mä en kyllä tiedä mitä mä oikein tehdään tossa, mutta niin kun jotain mä nyt vaan sanoin. Ja se taas toi vaatteet, siis niin kun toi mun haalari tai mikä mulla on päällä, niin kun mikä olet? Oikeesti oh my god, mä kestän, mä rakastin sitä, kun oikeesti mut peitettiin hiekkaan, se oli maailman parasta. Ja aina kun mä oltiin uimassa, niin sit kun se oli niin kun lämmin kesä, tai siis kuuma kesäpäivä, ja se hiekka oli tuli kuumaa, sit mä mentiin uimaa, ja se mulla oli aina kyllä, mä olin aina se, joka pallilla, niin meillä on niin kun kaksi serkkua plus minä ja mun veli. Me oltiin aina me neljä niin kuin mökillä uimassa. Ja mä olin aina siellä, oli eka kylmä. Niin mulla oli kauhean kylmä, niin muut jäi sinne veteleikin. Niin mä juoksin siihen lämpimään hiekkaan. Mä olin vaan siellä, mä olin silleen peittäkään. Mutta mä muistan, että se oli niin ihanaa silloin. Se oli niin kuin parasta just nyt silloin. Mitä? Parasta just nyt silloin? Siis silloin mä olisin voinut sanoa, että tää on parasta just nyt. Onko sama näkö? Taitaa olla. Siis mä en kestä nää mun päiväkotikuvia, mun mielestä on niin, siis oikeesti näistä mä tykkään tosi paljon, siis esim. Tämä. Ja sit tää on sellainen veikeä hymy, tai sellainen, no kyllä mä voin ehkä vähän hymyillä, mut ettei se samoin nauraa. Ja sit tää kolmas mun mielestä on paras, mä oon niin, mulla on silleen, tää on kuulla sellainen ujo hymy, mä en kestä, mun mielestä on tosi ihana kuva. Oo. Mä en kestä, mä en tiedä, tietääks puolikkaa mitkä luusia, kyllä varmaan ihmiset tietää, vaikka te olette suomenkielisiä, mutta jos te olette suomenruotsalaisia, niin tiedätte ainakin mikä on Lucia. Ja siis niin kuin mä en kestä, mä oon kerran ollut Lucia, näin sanoin, niin no kyllä nyt kaikki tietää mikä on Lucia, herra jästä sitä. Tänä päivänä kaikki tietää. Mutta siis joo, mä olin päiväkodissa Lucia, näin se oli maailman parasta, koska mä en koskaan saanut ala- tai yläasteella Lucia, niin mä sain päiväkodissa olla ja niin kuin mä muistan vielä sen päivän, koska mä oikeastaan muistan sen niin elävästi, miten hermostunut mä olin. Ja muistan, kun me ei saa alkaa itkeä, kun me pitää alkaa laulaa sitä laulaa. Mä tiesin, mä menen eka ja mä laulan kaikki, mun pitäisi laulaa kaikista koviten. Okei, mä en jaksa mun suomen kieltä. Kaikkia muita piti olla hiljempaa kuin minä. Ja kun mä muistan sen, kun mä menin se oikeastaan alkaa itkeä, kun mä olin niin hermostunut, että mä näin äitin, mä olin vaan mä lauloin, oh my god, ei kestä. Ja oikeastaan tossa kuvassa näkee niin hyvin sen, mitä sille hermostunut vaan, mutta samalla niin iloinen ja sellainen innoissa. Sille, jes mä haluun siihen, mä olin vaan, oh my god. Mä en kestä, mä haluun hiihtää. Siis nyt mä niinku kaipaan hiihtämistä. Siis mä oon halunnut jo, mä oon sanonut monta vuotta mun vaarille, mun on pakko oikeastaan hankkia tänne sukset, enkä vielä hankkinut. Mut siis anyway, siis mä rakastin pienelle hiihtämistä ja mä oon oikeastaan hiihtänyt varmaan viimeisen 8-vuotiaana, mut silti mä haluun niinku hiihtää, koska muistan, että se oli tosi kiva, mä tykkään siitä, että mun pitää oikeasti hankkia tänne sukset. Tai siis tää on tällaista, mitä mä sanon, niin sit mä huomaan 20 vuoden päästä, mä en vieläkään hankkinut itselleni niitä suksia. Mutta aina sitä voi haaveilla kaikesta tietenkin. Mun mielestä tähän kuvaan on hyvä lopettaa. Tässä mä täytin 6 vuotta ja aloitin eskarin sitten joskus. Mulla on kauhean ikävä niitä aikoja, kun oli synttärit ja sit niinku se oli tosi kivaa. Sit sai aina kaikki leluja, mitä oli toivonut. Muistan, kun mä sain, kun brätsin joulu- tai synttärilahjaksi, se oli niinku maailman parasta. Mä toivon brätsin ja sit mä tiesin, mä tunsin sit pakkaukset, että se oli brätsin. Ja sit mä sanoin, ei vitsi, täällä on brätsin, mä en kestä. Ja sit kun mä avasin, mä sain sen brätsin, minkä mä olen aina toivonut. Kyllä sinnehän maksoi oikeesti 50 euroa, ne on kauhean kalliit. Mä en tiedä paljon nykyään maksaa ja onks siitä senä. Mut siis niinku mä muistan, se oli siis niinku onnenpäivät. Jos te haluatte toisen osan tällaisen, missä mä ajattelin, että voisin näyttää siitä, kun mä olin niin 6 ja siitä ylöspäin. Koska nämä mä yritän laittaa sille järjestykseen, niin kun, että kun tässä oli yli 0-vuotiaasta 6-vuotiaaseen, niin mä oon laittanut niin ikäjärjestykseen nämä kuvat. Niin mä ajattelin, että voisin kerätä niin kuvia siitä, kun mä olin 6 ja sitten, tai oikeastaan 7, niin siitä ylöspäin. Niin mä voisin näyttää teille. Jos haluatte, laittakaa peukut ylös. Niin mä tiedän, että haluatteko, että mä kuvaan vai enkä mä kuvaa. Kiitos, että katsoitte tämän videon. Muistakaa, että olette ihania ja rakkaita. Mä rakastan teitä kaikkia. Muistakaa tilaa mun kanava. Muistakaa, että me nähdään ensi videossa. Mä en tiedä, mikä mun tossa pointti oli, mutta siis mä lopetan tän nyt, koska mun suomen kieli ei niin selkeästikään suju tänään ainakaan niin kauan kuin mä kuvaan videota. Joten me nähdään ensi videossa. Kiitti, kun katsoit. Moi moi!